tänään kohta tästä, kun etenen... Hui vittu, nyt tippuu astiat. Niin mä menen tonne kirpparille. Ajattelin, että se voisi olla hyvä juttu. Kun siellä on semmonen kirppari, mikä lopettaa toiminnan, niin siellä on semmonen ihan hullut alennukset. Niin sitten mä ajattelin, että no voi vittu, pitäähän sitten olla kattoo. Tai no, toisaalta nyt kun miettii uudelleen, niin en kyllä muuten tiedä, että jaksanko. Niin minä tiedän, vähän silleen niinku kipeä olo. Tai siis kurkussa semmonen, kun nielee, niin sit se tuntuu sillä lailla. Niin en mä nyt sit tiedä, et menkä kuitenkaan. En välttis kyllä, totta. No se siitä suunnitelmasta. Otan sanani takaisin, enkä sittenkään poistu kotoa.